Ota, kerroksä mulle? Jäi täällä on paljon ilmeniläisiä. Mä ajattelin, että se on aika gay toi robotti kyllä kieltämättä. Että kaikki, Susaku on kaikkien hero. Ai. Minä siis. Ai, geineet on täällä. Mitäs sille kuuluu? Mä en jutellut sen kavitkin. No siis niinku, se tuli tähän ja se pitäisi niinku paikata pizzaa. En minä jaksa nyt ajatella semmosia. Mutta mä ajattelin, että on se aika nätti. No siis niinku, mikä tää syy tähän on? Tiesitkö muuten, mä boksahdin tähän yhtäkkiä vaan. Siis silleen niinku Ai sori, mulla oli vähän ikävä. Upeaa! Miten se tulee näin isokseen? Susakakon, me laatamme sinun. Oi, minä tein tuon viime vuonna. Minä muistan, kun se lensi. Ai, joka päivä mä oli parempi siinä. Mä muistan, kun mä kerran heitin sen sun naamas. Mitä sä, Susaku? Ei kun siis Luluho teet. Mä en hyväksy tällaista. Mä en varma, että kukaan tekee tulee epäonnelliseksi. Minä. Lujaa perkule! Ei sun löllä. Anttoni. Unohdettiin löllä. Mä unohdin löllä. Joo, se on ihan sama. Jumala. Mitäs tämä? Onko se hän? Se on Euffi. Oi, se paljastui se tyyppi. Joo, mä menen pelastaa sen. Kamera, mies, kaikki. Joo, alkuvia samaa täällä. Älkää Josko, sinä kaadut. Oho, hei, pizza. Hei. Pizza. Nyt sinne se meni. Siis niinku oikeesti, siis niinku mun ääni muuttuu koko ajan. Nyt seisotte siinä! Te mitä oikein yrität tehdä? Siis tää on niinku prinsessa ja sellaista. Nyt on. Ihan sama. Et niinku haluatteko antaa lausunnon niinku? Mä olin sulle. Tätä voi aika kavalla. Minä kävelen. Ai joo. Hän siis joo. Tätä minuuttia vois kommenteri. Minun täytyy kyllä. Sinä sinkin muija siinä. Mitä sinä täällä teet? Kuka ääni olet? No, menepä siitä leipomaan vaikka pizzaa. Sinun täytyy löytää Zerokin. Okei. Random! Oletko kunnossa, joku mies sano? Ai Susaku! Oletko sä kunnossa? Joo, entä se Uffi? En mä tiedä, mutta en mä välitäkään oikeastaan. Jää. On Isama. Mitä? Sinä haluat... Haluatko sinä mennä naimisiin Susakun kanssa? Mitä? Ja sitten sovitte hyvin yhteen. Mutta minä en ole... Luna Liisa oli aivan. Aina kannas älä kommentteja. Onks tää koko maahan painist? On se. Euffi. Minulla on tosi tärkeä asia. Teidän armonne, Eufemia, mitä nyt taas? Meillä on erikoislähetys nyt. Mulla on asiaa teille kaikille. Mä ajattelin, että mulla on... Mitä toi töttö taas tekee? Mä olin vähän... Eiku tässä... Noniin! Muistan uudestaan! Ei se nyt uudestaan tee! Sä oot takarike, mutta... Mitä? Hän kertoi sen. Mitä? Löllä ei nyt aamioista! Hitto! Löllä minkä teit? Ei aamiosta jättää väliin! Mutta... Mä voin ajatella, että se olisi positiivinen ele, koska hän teki sen Kallen kunniaksi! Minä ajattelin, että itse... Ei minulla ei muuten ole hajuakaan tästä tilanteesta. Oh my god! Minä voin luoda tasapainoisen maailman. Lopeta, Eufia. Tämä on kaikki menneisyyttä. Et voi syyttää minua vain aamiaisen jättämisestä. Kuuletko minua, Jena? Minä en kerro sinulle mitään totuuksia. Sinun ei ole pakko syödä aamiaista
aamioista. Se ei syönyt aamioista. Mitä tämä on? Meidän täytyy löydä Uusi Britannia tämän vuoksi! Helppo vielä sama vansaa, jee! Siis ei... Mitä? Siis ei se ole aamupala oikeesti nyt. Oi hitto nyt tämän. Ei se olisi saanut kertoa tätä. Eikö sä tajua? Kaikki menee nyt ihan huonosti. Voi hemmetti. Onko se niin, luuleeko että se on niin helppoa jättää sen syöminen? Meidän olemassaolomme. Tämä ei ole kaikki. Minun kostan. Minä jumalauta kostan hänelle. Häly! Ei saa haittaa vaikka et syödä aamioista! Haittaapa saakeli! Tää on telepatiaa! Herristus loppu! Kakera, hitatsu, hatsuki, aavasette, eikä ite juku, kannataka, kureta, tea itomaka, lemu! Channa isono teneuri Mesta meillä kesymana Kanana ikolla mauvalli Yny nunaku kurikaesi Saiku kakera hitotsu Aterasu kakomo Sana yomechino Ashitashi maitai omoeba omohoto Kurita eleva sonkoni arusu kakera Itu tainai Rakenshi torume Roi atsu Hitotsu tsuki avasete Eka ite yuku Anataka kureta Tea itomaka lemo Ensi jaksossa, jota me emme tule tuppaamaan jostain kumman syystä. Eli Tapahtuu kaikkea jännää. niin, ainakin Eufi. Ja nyt katse avaruutuun. Kyllä. Kyllä. Tällaista se on elämä. Niin. Aamupalan kun jättää syömättä. Codecast on piilohentaita. Siinä meidän pikkupokkimme. La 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 la.